6 pistettä Hölvaartista kolmantena. Suomalaisia ei vielä toisella kierroksella olla nähty. Risto Jussilainen hyppää 12 viimeisenä. Ja totta kai sieltä vielä tulossa Matti Hautamäki ja Janne Ahonen. Nyt slovenialaisten suuri suosikki Jerdej Damjan. Suurin suosikki on tietenkin Rok Benkovic, tässä Jerdej Damjan, ja aika takapainoista toimintaa oli tuokin alastulovaiheessa tuo Damjanin hyppy. 206,5 metriä ensimmäisellä hypännyt Damjan on siellä vähän pöllämystyneen näköinen, että miten tässä näin kävi. 212,5 metriä. Mutta oli kumminkin hiukan aktiivisempaa ja parempaa täältä alkuilmalennon osalta. Tässä Damjanin tekniikassa ei ole suuria puutteita ja täältä jo hiukan paremmin aktiivisemmin lähtee rakentamaan lentämistä, mutta hiukan se jää vielä tältä loppulennon osalta vajaaksi. Jää vähän tonne pystylle kuuntelemaan tästä, kun nähdään, niin ei ole yhtään niin rohkeasti tuolla suksien välissä makaamassa kuin moni taitavampi lentäjä, ja sen takia tuo alastulon tekeminenkin on aika vaikeaa. Risto Jussilaisen vuoro koittaa kohta. Damjan neljänneksi. Martin Hölvaart johtaa. Kyttel, Peterka, Malish, Kraniec, Ito, Vasiljev ja sitten Rise Jussilainen. Adam Malish muuten ensimmäisen kierroksen jälkeen 16. Millään mittarilla se ei ole hyvä suoritus Adam Malishilta, mutta nyt Andreas Kyttel. Sveitsiläinen ilopilleri, hänen positiivinen hahmonsa hyppää viimeisen hypyn tälle kaudelle. Ja hyppää ihan kelpo suorituksen, että hiukan näytti mun silmään siltä, että asento jäi aika korkeaksi. Sieltä tuli vähän semmonen kaatuminen tonne eteenpäin ja vähän tehoton ponnistusliike, mutta Kytteli pystyi sitä rakentamaan ihan tasapainoisen 209 metrisen ja ottaa siellä vielä kauden päätteeksi yleisönsä. Hieno mies, Andreas Kyttel. Hieno juuri siksi, että jaksaa olla iloinen, jaksaa tyytyä aina tulokseen, joka kulloinkin on otettavissa. Kyllä joo, ja kumminkin tämän päivän hyppäämiseen kuuluu se, että näytetään ne tunteensa tuolla, ja siitä täytyy kyllä rehellisesti sanoa, että myöskin moni meidän joukkueen kaveri niin voisi näyttää niitä tunteitaan selkeästi paremmin tuolla hypyn jälkeen. Primoz Peterka, Slovenia. 209,5 metriä avauskierroksella, joten nyt yleisö odottaa pitkää hyppyä. Sitä se ei kuitenkaan näe. Muistetaan, että kaikki on suhteellista. Toki nämä hypyt kaikki ovat aivan valtaisia, tämäkin 204,5 metriä. Mutta kun kärkimitta on tällä hetkellä, tai toisen kierroksen pisin hyppy 222,5 metrissä, niin silloin tämä ei ole pitkä hyppy. No ei, ja kun peilataan tosiaan sitä siihen, että tänään ollaan nähty täällä ja yleisö on jo nähnyt maailmanennätyshypyn, niin silloin se nämä tämmöiset hyvätkin hypyt ja pitkät hypyt niin näyttää silti aika paljon vaisummilta, ja tottahan tämä yleisö odottaa sitä, että vielä kenties joku pistäisi nykyistä maailmanennätystä paremmaksi. Maailmanennätystä, joka kirjataan nyt 234,5. Björn Einar Rumören Norja tempaisi tämän hurjan hypyn koekierroksella tuona aamuna. Adam Malish. Zakoppanen saa tupla voitto kotiyleisön edessä. Tämän jälkeen laskusuhdannetta ja aika pettymykseen tämäkin kausi häneltä päättyy. Toki hän sieltä venyttää kaikki mahdolliset metrit vielä tähän viimeiseen hyppyynsä, mutta siitä huolimatta ensimmäisen kierroksen jälkeen 16 majailut Adam Malish ei voi suinkaan olla kyllä tyytyväinen. Ei siihen näe, että kaikki me tiedetään, että Adam pystyy parhaimmillaan paljon parempaakin, mutta Adamilta oikeastaan semmoinen runttaa perushypyn tähän viimeiseksi ja tekee kyllä todella kauniin hypyn tässä. Tulee vähän kiire ponnistuksen ajatuksen kanssa ja joutuu sen takia vähän väkisin kaatumaan nopeasti tonne sukselle, ja silloin paras teho on pois tuolta ponnistuksesta, mutta ilmassa Adami on aina ollut taitava, niin kuin tässäkin nähdään, niin kyllä tää on sellaista reipasta ja aktiivista lentämistä ja ennen kaikkea kaunista semmoista, ja kyllä silmiä hivelee lentomäkihyppäämiseen tää Adamin alastulo. Ja varmasti tähän hyppyyn hän on tyytyväinen, mutta jos puhutaan loppukaudesta, sitä tarkoitin, ei varmasti Adam Malish aivan tyytyväinen ole. No ei varmasti, että Adami hyppäsi tasolla oikeastaan yhden ainoan viikonlopun koko kauden aikana, ja onneksi se sattui Zakopaneen kotiyleisön eteen, niin siellähän kyllä yleisö sai mitä lähti hakemaan. Kyllä. Robert Kraniec, Slovenian. Eli yleisön möykkään ostatetaan nyt näillä kotiyleisön suosikeilla. Rok Benkovic on 6. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Robert Kraniec 15. Ja tässä tulee slovenialainen
joka saa yleisöltä valtaisan kannustuksen tähän lentoon ja vastaisiakin siellä olisi tarjolla, mutta ei aivan lähde sinne oikeaan osoitteeseen tuo mitta. Kyllähän siinä mittaa tulee Robert Kranjecille ihan mukavasti 210 metriä nimittäin ensimmäisellä kierroksella ja nyt paranee selkeästi. Kyllä teki ihan tasapainoiset suoritukset ja 2 tasaisen vahvaa esitystä, että näissä hypyissä ei teknisesti mitään suurtakaan eroa ollut. Tekee kyllä ihan hyvän liikkeen tuolla keulan päällä ja suuntaa sen eteenpäin reilusti niin kuin Lentomäessä pitääkin tehdä. Ja kyllä Kraniekki voi olla tähän viikonloppuunsa täysin tyytyväinen tämän esityksen jälkeen. Toiseksi Robert Kraniec ja näin Adam Malish pitää kärkipaikan. Kraniec on 3 pisteen päässä Malishista. Iton Daiki 212,5 metriä Daiki Iton ensimmäisen kierroksen hyppy. Tässä on mies, joka muistetaan varsin hyvin Pillingenistä, kun mies jäätyi totaalisesti johdettuaan kilpailua. Silloin Ahonen porskautti aivan käsittämättömän hypyn, mutta nyt tulee Daiki Ito. Ja Daiki Ito pistää sieltä hyvät lukemat tauluun. Hyvin päättyy Daiki Iton kausi tyylikkäästi ja tyylipisteitäkin sieltä 118, 18,5, ja hieno hyppy 222,5 metriä. Ito on kevytrakenteinen kaveri ja Iton vahvuus on ehdottomasti toi rohkea ja taitava lennon käsitteleminen, että Ito tällä hetkellä tältä keulan päältä ei pysty teknisesti ihan semmoiseen tekemiseen, mitä alkukaudesta nähtiin. Hiukan kiire tulee tuossa ajoituksessa ja sen takia tulee vähän turhan nopea tuosta liikkeestä, mutta todella taitavasti kaveri keikauttaa itseä sieltä lentämään ja täällä lopussa tässä nähdään, niin täällä on semmoista aktiivisuutta, mitä lentomäki hyppäämisessä pitää ollakin, sinne rohkeasti vaan mennään suksien väliin ja tässä nähdään, kuinka paljon helpommaksi tulee alastulon tekeminen heti, kun siellä aktiivisesti vie ja vauhti säilyy todella hyvin tonne, niin sinne on helppo tehdä toi telemarkit pitempääkin hyppyihin ja siinä vaihteeksi iloisempia ilmeitä Japanin valmennusjohdolta. Daiki Ito löi tällä kaudella itsensä lopullisesti läpi ja tulee varmasti ensi kaudella jatkamaan hienoja esityksiä. Tyylipisteitä tosiaankin Daiki Itolle 19 ja 18,5, joten siinä sitten sitä tyyliä nähtiin alastulossa varsinkin. Dmitri Vasiljev, venäläinen 13 ensimmäisen kierroksen jälkeen ja hän jahtaa nyt sitten Daiki Iton kärkipaikkaa ja Vasiljev väläyttää. No niin. Nyt alkaa tulla sellaisia roiskaisuja, Vasiljevi pistää Venäjän ennätystä jälleen vähän paremmaksi. Koekierroksella 225 metriä oli Venäjän ennätys ja nyt siihen vielä 3 metriä lisää, 228 metriä, niin kyllä Vasiljevi sai yhdellä tollasella onnistumisella niin itseluottamuksen kerralla kohille ja pystytään kilpailuun tekemään 2 todella hienoa suoritusta ja kyllähän tää oli Vasiljevia parhaimmillaan. Ei me olla nähty näin hienoja hyppyjä tältä herralta kertaakaan tämän kauden aikana ja mukava on nähdä se, että kyllä Venäjän joukkue on saanut uuden päävalmentajan ansiosta niin paljon uutta ryhtiä tekemiseensä ja kertoilee siitä, että kenties Venäjän joukkue kokonaisuudessaan saattaa olla ensi vuonna aika kova. Jälleen kerran olympiavuosi. Vasiljev, Ito, Malish. Siinä 3 kärki, eli Vasiljev hoitaa itselleen ykköspaikan. Jälleen kerran uudella Venäjän ennätyksellä 228 metriä. Ja sitten Risto Jussilainen. Risen viimeinen hyppy tälle kaudelle, jossa nähtiin vanhan mestarin upea paluu aivan mäkimaailman huipulle. Risto Jussilainen liikkeelle, pikkaisen hapuilevaa Risen työskentely on, mutta siitä huolimatta sieltä tullaan ja ihan kelvollinen päätös sieltä tulee ennen kaikkea, kun verrataan tuohon ensimmäisen kierroksen hyppyyn. Se paranee nimittäin 10 metriä. Se on Riston oma henkilökohtainen ennätys 224,5 metriä, niin kyllä Risto tekee loistavan suorituksen. Nyt oli selkeästi paremmat tuuliolosuhteet tuolla alamäellä ja Risto käytti ne hyväksi ja kyllä tämä hyppy on oikeastaan ihan yhtä hyvä kuin ensimmäinenkin. Siinä on malttia mukana. Ei turhaan ryntäile tuolla alkuilmalennossa, suuntaa ponnistuksen reippaasti eteenpäin, malttaa ottaa suksen mukaan tuohon lentoon ja loppuun asti niin on semmoista jämäkkää tekemistä. Ja tässä nähdään, heti helppo tulla tuohon alas, telemarkkia siihen vaan olisi kaivannut, mutta kokonaisuutena Risto voi olla kyllä ylpeä koko kaudesta ja tuosta tekemästä comebackista ja ei muuta kuin hyvillä mielin
Mäkikassilat kantoon ja Jyväskylän saunan lämmitykseen. Rise Jussilainen menee tässä vaiheessa kolmanneksi. Vasiljev, Ito, Jussilainen, siinä 3 kärki. Adam Malis, Robert Graniec, Martin Hölvard. Siinä porukkaa sitten peräpuolella. Nyt Henning Stensrud, norjalainen, joka pääsi 215 metriin ensimmäisellä kierroksella. Tulee hänkin nyt pitkälle, parantaa selkeästi. Ja piirit ovat kyllä sellaisissa suunnissa, varsinkin tuossa aivan alarinteessä, että 226,5 metriä. Nyt on kyllä aivan loistavat olosuhteet tuolla alamäellä ja nämä taitavat lentäjät osaa heti käyttää kyllä tilanteen hyödykseen. Ja tää lupailee nyt kyllä aika huikeata päätöstä, kun muistetaan, että ensimmäisen kierroksen kärkikymmenikö on sieltä vielä tulematta, niin jos olosuhteet säilyy tämmöisenä, niin tullaan näkemään vielä kyllä huikean pitkiä hyppyjä. 234,5 metriä nykyinen maailmanennätys. Tänä aamuna sen hyppäsi Björn Einar Rumören, Norja. Ja Rumören on tässä kilpailussa jaetulla 4. sijalla. Henning Stensrud, Norja, menee kärkeen tällä 226,5 metrisellä, tiputtaen näin ollen Risto Jussilaisen 4. Stensrud, Vasiljev, Ito, Jussilainen, Adam Malis, Robert Graniec. Siinä 6 kärki. Suomalaisia tulossa vielä siis Matti Hautamäki ensimmäisen kierroksen jälkeen 8. Janne Ahonen, kilpailun pisimmän hypyn toistaiseksi hypännyt Mäkikuningas 233,5 metriä hänen ensimmäisen kierroksen hyppynsä. Janne Ahonen toisena tällä hetkellä. Ruel Jökkösen tulee päättämään tämän kauden viimeisen kilpailun. Kymmenen hyppääjää jäljellä. Tunnelma tiivistyy, jännitys kohoaa. Suomalaisjuhlinhan tämä kausi olisi aivan messevä lopettaa. Aloitettiin juhlilla ja lopetettaisiin juhliin. No se on ihan totta, mutta käy tässä miten tahansa, niin muistetaan se, että Janne, joka siellä näkyy tornissa ottavan vielä hyppyvuoroa, niin tulee kumminkin tänään pokkaamaan ja nostamaan maailmancupin kokonaiskilpailun voittokristallit tuolla Montussa, niin sillä tavalla me voidaan olla varmoja, että tämä päättyy joka tapauksessa suomalaisjuhliin. Se on totta. Janne Ahonen korkkaa tuon maailmancupin kokonaispotin itselleen. Virallisesti sitten tänään Mihail Urman tulee tässä. Ja aika pitkää leiskaa sieltä Mihail Urmankin tarjoilee. 10. ensimmäisen kierroksen jälkeen 215,5 metrisellä. Ei voi toivoa tässä kohtaa mitään muuta kuin sen, että nämä vastavirtaukset säilyisi vielä parin kaverin ajan, sillä tässä on vielä Pettersen välissä ja sitten tulee Hautamäen Matti. Jos Matti pääsee tällaisiin olosuhteisiin, niin normaali hypyllä kaikki voi olla mahdollista. Matti Hautamäki siis Sigurd Pettersenin jälkeen. Tässä liitää Mihail Urman, Sigurd Pettersen Norjasta ja sitten Matti Hautamäki. Hautamäki siis 8. mutta haamuhypyllä, vaikkapa maailman ennätyksellä, mennään kyllä komeasti kärkeen ja pelotetaan vastustajat pöpelikköön. Urman kärkeen tällä hypyllä siis. Urman, Stensrud, Vasiljev, Ito, Jussilainen, Malis. 6 kärki on siinä. Rise Jussilainen hyvin siellä 5 sakissa tällä hetkellä. Pikku puhkumista siellä jo harrastetaan. Sigurd Pettersen 221,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Hänen jälkeensä siis Matti Hautamäki, joka jahtaa 7. perättäistä maailmancupin voittoa. Sigurd Pettersen saattaa myöskin olosuhdepuolia hyväksi käyttäen tulla pitkälle ja tuleekin. Ja osuuko, viistääkö takapuoli siellä maata? Kojonkoski on nyt tyytyväisempi kuin ikinä, 227,5 metriä. Huimia hyppyjä ja toivon mukaan vireet, tuulenvireet nimenomaan säilyvät nyt seuraavalle hyppäille eli Matti Hautamäelle. Pettersen jatkaa kyllä hyvää työtä, mitä on koko päivän esittänyt ja ei mitään muuta ollut kuin pikkusen ponnistus lipsahtaa myöhäiselle, mutta teknisesti todella taitavaa tekemistä ja ilmassahan Sigurd on kyllä todella taitava ja täällä on semmoista aktiivista lentämistä ja menemisen meininkiä, tästä kuvakulmasta me nähdään oikein hyvin, mutta pikkusen varman päälle ottaa tän alas tulee paino tippuu vaan niin tonne kantapäille, että siinä ja siinä ettei takapuoli viistänyt maata, mutta sai kumminkin seisottu hypy aikaiseksi ja 227,5 metriä riittää tässä vaiheessa 3. sijaan ja nyt toivotaan Matille tuuria. Tällä hetkellä ei ole ihan paras mahdollinen täällä ihan alastulorinteen alapäässä. Matti Hautamäki, aurinkokin pilkahtaa ensimmäisen kerran tänne Planitsan mäkimontuun juuri silloin, kun tämä suomalainen jääräpää lähtee liikkeelle. Matti Hautamäki 217,5 metriä ensimmäisellä kierroksella.
Ja Rumören riisti häneltä maailmanennätyksen koekierroksella. Matti Hautamäki tulee pitkälle! Aivan käsittämättömän pitkä. Nyt ollaan siinä ja siinä. Nyt ollaan siinä ja siinä. Mennäänkö maailmanennätys lukemiin? Veikkaisin 235 Ai, mikä hyppy! 235,5 metriä. Maailman ennätys. Matti Hautamäki, Suomi, Finland. Ja jos Sampa-ryhmää huudettiin jo Ahosen ensimmäisen kierroksen hypyn aikana, nyt Matti Hautamäelle pistetään jo karnevaliteltta pystyyn. Uskomatonta toimintaa. Hienoa! Loistavaa, Matti, tää oli. Tätä ollaan Matilta odotettu ja Matti kyllä on kylmähermonen kaveri, tekee huomattavasti paremman hypyn kuin ensimmäisellä kierroksella. Ponnistuksen ajatus on selkeästi parempi, siellä on malttia mukana, tekee just tasan tarkkaan sen minkä osaa ja ei mitään ylimääräistä liikettä tuolla. Ja täällä nähdään tää Matin loppulento, kuinka pitkään tuo leveys pysyy tuossa lentoasennossa. Kanto säilyy aivan tänne viime metreille asti ja nähdään kuinka taitavasta ja rohkeasta kaverista on kysymys. 235,5 metriä eikä hädän päivääkään tuolla alastulossa ja nyt katsotaanpa ruuhaako siellä kaverit ja takaisin Matin nimeä tonne alastulon rinteen viereen. Kyllä pitäisi pikkuhiljaa ruuata, nimittäin siinä oli kesäterveiset Kojonkosken porukoille Norjaan. Matti Hautamäki, maailman ennätys, 235,5 metriä ja kirkkaaseen kärkeen. Hän päättää hyppysä uuteen maailman ennätykseen, päättää hyppykautensa siihen, mutta sieltä on vielä tulossa nimenomaan tuo karhueinari eli Björn Einar Rumören ja häneltä tuo riistettiin tuo maailman ennätys. Nyt menee jännäksi. Matti Hautamäki tavoittelee siis 7. perättäistä maailmankapassa voittoa ja maailmanennätys tuli siinä hypättyä. Michael Neumayer 235,5 metrin leiskauksen jälkeen Neumayer tulee sieltä, mutta ei ole pupupöksyssä Neumayerillakaan, ei missään tapauksessa. Saksalainen tulee sieltä ja venyttelee hänkin sellaisille mitoille, että nyt saa tuuletella 227,5 metriä. Niin ja nähdään tutut tuuletukset siellä, että näitä ollaan tältä mieheltä nähty koko viikonlopun ajan ja joka ikisen hypyn jälkeen. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että Neumeyeri ottaa Saksan ennätyksen haltuunsa tällä hypyllä ja 227,5 metriä, niin kyllä saa Neumeyeri loistavan päätöksen kaudelle ja sen kyllä miehelle suo, nimittäin tuo lentotaito ja tekeminen siellä niin on parantunut niin huikean paljon lyhyessä ajassa, että näitä fiiliksiä on kyllä kiva katsoa. Neumayer kolmanneksi. Matti Hautamäki johtaa maailman ennätyshypyllä 235,5 metrisellä. Mihail Urman, Mihail Neumayer, kaksi Mihailia ovat siinä heti peesissä. Ja nyt Rok Benkovic maailmanmestariksi Pikkumäkeen Oberstdorfiin. Puskasta pomppasi kuin Pupujussi Rok Benkovic. Katsotaan mikä pomppu on nyt luvassa. Hänen jälkeensä muuten sitten Rumören, mutta nyt Rok Benkovic ja yleisö villiintyy. Se odottaa maailman ennätystä häneltäkin ja Benkovic tulee hänkin aika lailla säväyttävästi sieltä, mutta Matti Hautamäki saa olla rauhassa, kun katsotaan tuota maailman ennätystä, mutta nyt sitten on mielenkiintoista olla todella tarkkana tässä. 226 metriä kantaa tuo Benkovicin hyppy. Sivua omaa Slovenian ennätystä kumminkin tässä. Ja toiseksi menee. Teki sen 2 kertaa ja kyllähän se on ihan upea päätös Benkovicsenkin kaudelle. Kyllä tuli puskista maailmanmestariksi ja ei voi kuin onnitella kaveria syntymäpäivän johdosta. Sai aikamoisen syntymäpäivän lahjan. Slovenian ennätys 2 kertaa ja siellä tulee kunniapalkinto tästä suorituksesta. Niin tulee. Ellei tässä lentomäessä kyykkää Peppaa matalaksi, niin tuolla saa ainakin häntä luun kipeäksi. Ainakin minä. Minä myös. Matti Hautamäki johtaa. 4,4 pistettä Rok Benkovic perässä, Mihail Urman kolmantena. Risto Jussilainen 9. Aivan loistelija suomalaiskilpailu, kun muistetaan, että Janne Ahonen hyppäsi ensimmäisen kierroksen pisimmän hypyn 233,5 metriä. Eli Jannekin on maailman ennätyskunnossa. Ja Janne Ahonen hyppää toisiksi viimeisenä. Ruari Jökkesöi tulee päättämään tämän kauden. Aurinko paistaa. Tällä hetkellä Rumörenille, joka on seuraavana tornista tulossa, niin tarjoillaan kyllä aivan loistavia olosuhteita. Aurinko valaisee Planitsan mäen. Ja täällä nyt
joikataan norjalaisen kunniaksi. Saa nähdä, kenen nimi sinne sitten loppujen lopuksi ruuvataan sinne maailmanennätystauluun. Matti Hautamäki pitää maailmanennätystä nyt hallussaan, 235,5 metriä, mutta tämä mies hyppäsi koekierroksella 234,5 metriä, otti maailmanennätyksen hetkeksi hallintaansa. Björn Einar Rumören 226 metriä ensimmäisellä kierroksella, jaettu 4. sija. Karhu Einari tulee sieltä ja hänhän voi tietenkin latistaa tämän Matti Hautamäkin maailmanennätyksen ja sieltä tulee aivan käsittämätön hyppy. Ei voi muuta kuin ihailla, kun Karhu Einari kahvaisee itselleen kyllä maailman ennätyksen Matti Hautamäeltä pois. Näin se riistetään takaisin ja valitettavasti pyydämme anteeksi. Kesäterveiset, jotka Matti Hautamäki lähetti, menevät nyt pipariksi, sillä tässä tulee Suomelle uudet terveiset. 239 metriä, aivan käsittämätön hyppy. On käsittämättömän hieno kilpailu kyllä ja tällä hetkellä olosuhteet on niin otolliset näihin huikein pitkiin hyppyihin, että nämä kärkipään kaverit, jotka tornista tulee alas, niin osaa kyllä tämän tilanteen käyttää hyödykseen, mutta hatunnoston arvoinen suoritus kyllä Rumörenille, koska joka piti hetken aikaa maailman ennätystä hallussaan ja sitten tuli Hautamäen Matti, joka sen anasti kaverilta heti, niin pystyi siitä huolimatta pistämään vielä viimeisellä hypyllään hiukan paremmaksi ja osoitus siitä, että kyllä on rautasen kova kaveri ja 239 metriä ja se on aivan käsittämättömän pitkä hyppy tästä mäestä. Voidaan sanoa, että laskeutumispaikka on käytännössä jo täysin tasamaalla. 239 metriä. Se on 200 metriä pidempi kuin 1900-luvun alun maailmanennätys. Einar Rumören. Hatunnoston arvoinen suoritus. Matti Hautamäki hyppäsi maailmanennätyksen hetkeksi itselleen 235,5 metrisellä. Rumören tulee ottaa kärkipaikan itselleen takaisin. Ja katso kärkipaikoilla pituudet 239, 235,5. Siinä kärkipari ja nyt jälleen kerran yksi potentiaalinen mies hyppäämään vaikkapa uuden maailmanennätyksen. Andreas Wiedhölzl. Ja sieltä tulee Wiedhölzl viimeistä hyppyään tällä kaudella ja tulee hänkin erinomaisen pitkälle, mutta hän jää kuitenkin näistä aivan käsittämättömistä lukemista tällä hyppyllä, mutta silti tämähän oli hieno hyppy, 227,5 metriä. Oli todella hieno hyppy, ei siinä mitään, mutta nyt Wiedhölzlillä ei ihan parhaat mahdolliset tuuliolosuhteet ollut täällä alamäellä. Ei aivan niin loistavat kuin tuossa edellä hypänneellä Rumörenillä. Kyllä Wiedhölzl tekee tasaisen varmaan työtä tässäkin hypyssä. Ei tuossa mitään suuria ongelmia ole. Mutta muistetaan se, että kun ruvetaan hyppäämään yli 230 metrin, niin aina tarvitaan ripaustuuriakin. Rumören uusi maailmanennätys 239. Wiedhölzl ottaa kakkospaikan. Menee Matin ohi. Matti Hautamäki 235,5 metrisellä loistavalla hypyllä kolmantena tällä hetkellä 14,4. Ja nyt siellä sitten rustaillaan taas. Siellä on kyllä kirvesmiehillä kiire. Kiire on ja kiire voi vielä tullakin. Nimittäin nyt on aivan hurjat olosuhteet, nimenomaan positiivisessa mielessä, mikäli meinataan näitä maailmanennätyksiä tehdä. Kolmanneksi viimeinen hyppäjä tällä kaudella Tommy Ingebrigtsen Norja. Ja Tommy Ingebrigtsenille puhaltavat suotuisat vastatuulet. Ja Ingebrigtsen tulee ja nyttää hänkin pitkälle ja kaatuu tuon hyppynsä. Toivon mukaan siinä ei satu mitään, nimittäin muistetaan, että se on toistassa 236. Aivan järjettömiä lukemia tempaistaan nyt. Nämä kaverit, jotka todellisesti tulee tällä hetkellä alas, niin on yksinkertaisesti niin taitavia lentäjiä, että noin pienetkin vastavirtaukset, kun sattuu kohdalle, niin tämmöiset hypyt on mahdollisia. Ingebrigtsenikin tässä niin tekee kyllä todella loistavan esityksen, suuntaan ponnistuksen voimakkaasti eteenpäin. Täällä loppulennossa Ingebrigtsen on yksi taitavimmista kavereista ja vie kyllä hypyn ahnaasti tonne ihan loppuun asti, mutta hiukan vaan toi alastulo jää semmoiseksi puolinaiseksi. Vähän lipsahtaa paino tonne valmiiksi jo kantapäälle ja ollaan niin pitkällä lähes jo tasamaalla, että siinä ei yksinkertaisesti reisipatti riitä miestä pitämään pystyssä ja tää on tietysti sinänsä harmittavaa, että kyllä 236 metriä, niin varmasti Ingebrigtsen olisi mielellään tuon hypyn seissyt ja ottanut siitä ennätyksen nimisen, mutta silloinhan tietysti
norjalaisilla olisi ollut maailmantilastossa 2 pisintä hyppyä. Kohtuus kaikessa. Kohtuus kaikessa. Ingebrigtsen 5. Rumören, Beachhölzel, Hautamäki, Benkovic, Ingebrigtsen, Uhrman. Siinä 6 kärki, kun 2 miestä on jäljellä. Ja sieltä paraattiovista astuu kuningaskotka Janne Ahonen tämän loistelijaan aivan käsittämättömän hienon kauden huipennukseen viimeiseen hyppyyn lentomäessä Planicassa. Tommi Nikusen merkki kestää siellä hetken. Vastavirtausta on tarjolla myös Janne Ahoselle, kun sieltä lähdetään viimeiseen hyppyyn tällä kaudella. Hän on kiinni tämän kilpailun voitossakin onnistuessaan ja sieltä tulee Janne aivan käsittämätön hyppy, jonka hän kaatuu. Toivon mukaan ei satu pahasti, se oli karmea hyppy. Kaamea hyppy, nyt menee jo liian vaaralliseksi tämä touhu. Aikamoinen tälli sattui tonne pakaraan ja kyllä pahan näköisesti. Ai, Janne 240, se olisi uusi maailmanennätys, mutta nyt ei murehdita niitä, nimittäin tässä on pahan näköinen tilanne. Tää on kyllä surkea asia, siellä Janne näyttää vähän, että tonne häntäluuseutuville on sattunut ja kyllä se oli ikävän näköinen tilanne ja tällaista päätöstä tämä kausi ei olisi ansainnut kyllä missään nimessä. Muistakaa nyt kaikki, niin kuin mekin täällä, että nopeus on yli 100 kilometriä tunnissa ja reippaasti hyppyrin keulalla. Ja tästä lähennellään 100-230 kun pudotaan. Kyllä, mutta nyt Janne latasi kyllä täysillä tähän viimeiseen hyppyyn eikä varmistellut yhtään. Ja on todella loistava suoritus, kyllä sitä parasta Jannea mitä ollaan nähty. Mutta Janne on vaan niin korkealla täällä. Jannelle on vaan liikaa vauhtia joutuu ottamaan hyppy alas. Ja kun tullaan tasamalle, niin tuo isku on todella kova. Ja vielä tuo suksien päälle lyö häntäluusan, niin varmasti tekee kipeätä, mutta toivotaan nyt, että siellä ei ole mitään pahempaa, että olisi pelkkä kova tärsky vaan, että ei olisi käynyt kumminkaan luitten eikä minkään muunkaan päälle. Yleisö kannustaa ja huutaa täällä Jannea ja se on hieno asia, eli suurin osa katsojista on ulkomaalaisia ja kuuluttajia myöten täällä ja Janne vilkuttelee sieltä yleisölle 5. ja tässähän oli kyllä sellainen sissimeininki, 240 metriä. Tässä oli sellainen meininki, että tämä osoittaa myös Janne Ahosesta tietyn piirteen. Hän ei todellakaan luovuta. Mieshän voisi jättää suurin piirtein väliin näitä kilpailuita ja silti hän tulee niin lujaa kuin pystyy, mutta pahan näköinen touhu, pahan näköinen tilanne. Kyllä oli pahan näköinen isku ja siellä Janne lähtee nyt paareilla tarkastukseen ja siellä on joukkueen lääkäri myöskin mukana, että kyllä Janne varmasti saa parhaan mahdollisen avun heti tuossa alkuunsa ja heti tutkitaan, että mikä siellä on rikki. Ja toivotaan, että me saadaan tieto siitä mahdollisimman pian ja pystytään se kertomaan kaikille katsojille, koska tämä on kyllä, sinänsä tällaista ei pitäisi päästä tapahtumaan näissäkään ennätysmurskajaisissa, että kyllä tämä on aika huonoa mainosta sitten tällekin kilpailulle jo, mutta tietysti Jyry oli aika vaikeuksissa, koska vastavirtaukset nousi yhtäkkiä aika voimakkaiksi ja kaikkia me tiedetään kuinka jopa ylivoimainen Janne on tässäkin porukassa parhaimmillaan, niin nyt valitettavasti kävi vaan näin ja tämä oli myöskin osaksi huonoa tuuriakin. Tästä lähtee harjoitushyppääjä, koehyppääjä. Ahosen hyppy 240 metriä kertoo siitä, että mies yritti viimeiseen hyppyynsä ladata vielä tämän huikean kauden päätteeksi jotain erikoista, ottaa maailman ennätyksen hallintaansa ja se olisi saattanut tuo hyppy mennä kyllä vielä muutaman metrin pidemmällekin, ellei Janne olisi tuota hyppyä ottanut alas. Janne näki sen siinä ilmassa jo, että nyt mennään tasaiselle. Kyllä se olisi mennyt aika paljonkin pitemmään, että kyllä Janne oli niin korkealla, että se olisi vielä jatkunut aika lailla, mutta käytännössähän toi 240 metriä niin on jo ihan tasamaalla ja kun noin korkealta sinne tullaan, niin se isku on kyllä kova. Se on erittäin kova. Janne on siis viety tarkempiin tutkimuksiin, kun kilpailun viimeinen hyppää tulee tässä. Ruar Jökkesöi liittää sieltä. Hän johti ensimmäisen kierroksen jälkeen ja hän liittelee tuollaisen perusvarman hyppyn sieltä alas. Ja Ruar Jökkesöi päättää samalla tämän mäkihyppykauden hyppyjen muodossa.
ja Norjaan menee voitto tästä kilpailusta, mutta tätä kaikkea Ruel Jökkesöin 224-metrisenkin jälkeen varjostaa tuo Janne Ahosen pahan näköinen kaatuminen. Janne on viety tarkempiin tutkimuksiin. Täältä hän ei itse päässyt kävelemään eikä ylös tuolta montusta. Janne kaatui hurjan hypyn 240 metrisen. Kyllä nyt ei yhtään kyllä kateeksi käynyt Lökkäsen paikkaa tuolla, että Lökkäsen varmasti näki tilanteen ja joutuu ottelemaan tuolla tornissa, niin väkisinkin vetää vähän miehen vaisuksen. Lökkäsen hyppää vaan varman päälle turvallisesti tornista alas, ja kyllähän tää oli todella valitettavaa, mitä tässä tapahtui, koska niin tää laimentaa kyllä kaikkien iloa tämän kilpailun osalta. Mä luulen, että muun muassa Rumörenikään ei pysty täysin sydämiin riemuitsemaan tällä hetkellä maailmanennätyshypystä. Ei varmasti. Björn Rumören kuittaa voiton uudella maailmanennätyksellä 2.39. Ruel Jökkesöi Norja toisena, Norjaan kaksoisvoitto, Andreas Wiedhölzel Itävalta kolmanneksi ja Matti Hautamäki tässä päätöskisassa 4. Janne Ahonen on lopulta 6.